Moi. Kiinnostaako sinua työ tai yrittäjyys markkinoinnin tai viestintäalalla? Tai onko sun työ tai yrittäjyys sellaista, jossa markkinoinnin tai viestinnän opeista olisi hyötyä? Mä kerron sulle nyt mun uratarinan, miten mansikan poimijasta tuli markkinointipäällikkö. Mun opinnot alkoi pienessä keskisuomalaisessa kyläkoulussa. Siinä koulussa oli kaiken kaikkiaan alle 100 oppilasta ja mun luokalla oli 12 oppilasta, 2 tyttöä ja 10 poikaa. Ja tässä on 10-vuotiaan Helin unelma-ammatit. Mun ihka ensimmäinen kesätyö oli tosiaan 15-vuotiaana, kun mä lähdin, olisinko ollut 2 viikkoa mansikanpoimijana Suonenjoella. Ja sinne päädyin ihan niin, että paikallisessa maakuntalehdessä oli ilmoitus, jossa haettiin mansikanpoimijoita, koska tämä oli aikainen internettiä. Ja yhdessä ystäväni kanssa kirjoitettiin sinne siis ihan kirje ja soitettiin, että me voitais tulla. Ja niin me mentiin. Mitä sieltä mansikanpoiminnasta jäi mieleen ja mitä siellä oppi? Niin mieleen jäi todella aikaiset aamuherätykset. Se, miltä tuntuu märkä, kostea se mansikkapelto yösateiden jälkeen ja kun siellä on kaikkia etanoitakin. Miltä tuntuu kyykkiä 6 päivää siellä. No, kyykkiä ja olla polvillaan siellä vähän mutaisessa maassa. Ja selkä silleen koko ajan pikkusen kippuralla ja oudoissa asennoissa, vaikka kuinka yritti opetella hyviä asentoja. Ja myös ne yksittäiset hetket, kun käytiin uimassa. Ja sitten myöskin hyvin semmoinen alkeellinen ruoka, mitä siellä tarjoiltiin, että se oli puuroa mansikoilla aamusta ja ihan semmoista jotain karjalanpaistimeininkiä sitten päivisin. Ja se, että yövyttiin aitoissa. Mutta tosiaan, että siitä oppii ainakin sen, että miltä tuntuu tehdä fyysisesti rankkaa työtä, herätä aikaisin ja sitten tehdä semmoista, että työ on koko ajan ihan samaa. Että sitä vaan kerätään sitä marjaa ja sen marjan pitää olla tietyn laatusta ja vaikka sormet olisi kuinka punaiset, niin sitä vaan jatketaan. Muistelen, että mun ansiot siitä 2 viikosta olisi ollut 1500 markkaa. Eli sehän on vähän päälle 200 euroa. Yläasteaikana yksi mun tämmöisistä valinnaisaineista oli kaupalliset aineet. Ja siihen liittyi semmoinen, että olin mukana pitämässä ilmaistyönä vapaaehtoistyönä koulun kioskia. Siellä oppi tietenkin rahan käsittelyä, hinnoittelua, asiakaspalvelua. Se oli kivaa hommaa. Mä osallistuin myös monenlaiseen harrastustoimintaan, vaikka mä asuin semmoisella pienellä paikkakunnalla, jossa sitä harrastustoimintaa ei juurikaan ollut, mutta mä kuljin 1,5 tunnin matkan bussilla Jyväskylään tai sitten ystävien kyydillä tonne Puuremen keskustaan. Mä harrastin ensin kuorolaulua konservatoriossa, jossa opin siis musiikin perusteita. Ja sitten harrastin lentopalloa ja siihen liittyen kävin sekä valmentajakoulutuksia että erotuomarikoulutuksen. Osallistuin kaikkeen sellaiseen kerhoon ja kurssitoimintaan, mitä nyt siellä omalla kylällä satuttiinkaan järjestää, että olen ollut tanhukerhossa ja pikkukokeissa ja käynyt pianotunneilla jo ennen kuin mulla oli pianoa. Kokeilin kaikenlaista. Mitä opimme tästä on se, että ei yläasteella tarvitse todellakaan tietää, että mitä aikoo tehdä työkseen tai mistä aikoo rahansa ansaita. Mikä vaan työkokemus on plussaa. Tulevat työnantajat ja yhteistyökumppanit arvostaa sitä, että jos on ihan mitä vaan työkokemusta. Jos sitä työkokemusta on vaikea saada sen takia, että asuu sellaisella paikkakunnalla, missä töitä ei vaan ole tarjolla. Tai taas sellaisella paikkakunnalla, missä on siljoonia hakijoita ja ei vaan löydy, vaikka kuinka hakisi. Niin on ok myös nauttia nuoruudesta, tehdä nuoruuteen kuuluvia asioita. Sitten tee ja opettele itseäsi kiinnostavia asioita ja auta muita ihmisiä. Niillä vinkkeillä pääsee ihan alussa käyntiin. Pistää kanava seurantaan, nimittäin seuraavassa jaksossa selviää, että joko sitten lukioikäisenä alkoi nämä toiveet toteutumaan vai menikö aika poikiin tutustuessa.